Ja tämmöinen pieni koealue myös on tässä Lapuajoen varressa. Tämä on ollut meidän tuommoisessa EU-vetossa hankkeessa mukana ja siellä se lämmitysjärjestelmä on niin kuin uusiutuvaa energiamuotoa saadaan täältä jokivesistöstä. Siellä on lämpöputkistot jo laskettu ja kunnallistekniikkaa on varattu tänne tälle vuodelle vielä rahat muun kunnallistekniikan toteutukseen. Tonttikoko täällä on jonkin verran isompi ja noin 7 tonttia on tällä alueella nyt sitten varattuna. Ja tietysti toivotaan, että tänne löytyisi semmoisia asukkaita, jotka on kiinnostunut nyt sitten tämmöistä uusista energiamuodoista ja semmoinen yhtenäinen alue tuosta saataisiin sitten muotoutumaan.